siinähän se tuli viimeiset ylös. Tuna ja lämmitettynä ja kohta syvään. Ja sitten syvään ja sitten syvään. Terve. Täällä ollaan Inaarin rannalla. Tultiin tähän kämpän pihaan joskus siinä 7 maessa, maalla 7 lauantai-aamuna. Oli vähän satanut yöllä lunta, tuommoisen 10 senttiä. Uutta lunta ja valkoinen maisema. Tuoltahan me Partakosta lähdettiin. Ajettiin tänne, olisikohan tänne joku 15-20 kilometriä. Kelekkareittiä pitkin. Eli meitähän on täällä Ilikka, Pasi ja minä. Viikko vietetään tässä kämpässä ja sitten tai yleensäkin niin kalastellaan nyt. Ukot on tuolla nukkumassa, kun ne on koko yö ajanut tänne, niin ei ole nukkunut koko yönä yhtään. Pikku huili ja sitten lähdetään katselemaan niitä kaloja missään. Hieno on keli. Tämä ilma on hieno, aurinko paistaa. Räystältä tippuu vesi. Puissa on tuo malakeet lumiet. Ruppee sieltäkin sulaamaan. Yläoksat on jo ihan sulanut. Aurinkon voima on tähän aikaan vuosta niin kova. Tässä on semmoinen paikka, että se kasvaa haapaakin. Haapa on semmoisissa rykelmissä tällä korkeudella, että ei niitä ole joka paikassa. Sitten on vaan tämmöisiä ryhmittymiä. No, jatketaan sitten, kunhan päästään noin oikeisiin hommiin tuonne järvelle. Kalahommiin. Lumi lentää, eli tuiska juoksoo. Varmaan kuuluu mikrofonistakin tämä humiina. Eka avaarista Pasi veti lähemmän kiloisen harjoituksen. Ei tuo ihan ole kilava, mutta on se 9. Tainnuta. Kalahalli ei pettä. Kohta lähtee telttaa lentoon. Kop, voi ketää kotona. Mitä että? On. Meistä tämä on. Päivä. Mitäs täällä tapahtuu?
kineeksi uppoteleva nykyyttely. Joutoaika. Tämähän on hyvä. On täällä paljon tyynempi kuin tuolla pihalla. Huomattavasti tyynempi. Näkyykö sitä pohjaa? Oi vitsi, miten hyvin näkyy pohja. Eipä ole näkynyt mitään kolme. Ei. Onpa kumma. Entäs kaikuluotamis? Ei jopa. Samanlaiset pyydät. Minaari ihmi. Minaari ihmi. Mulla on sammalsen. Käyppä sitten. Minä tiedän tänne. Näätä! Tää? Tuolta puolen kilo. Eteenpäin. Mulla on tässä tämmöset telineet, että tässä on noppene siirtyminen. Kaaran tuohon vaan väliaikaisesti ja sitten repun tuohon. Pari metriä.
vaihtoa toiseen paikkaan yhdessä. Mikä täällä on ollessa, vaikka ei enää kalakassu. Mutta jatketaan. Inarilainen, pieni purilainen. Mm. Onko hyvä? On. On. Pikkinen hiilosmakkara välissä. Santtua vielä. Ei tämän parempi. Tietysti savukalahan se meni. Niin, mistäs me semmoista saatais? Leipää. Antakaa leipää, nälkä on. Nälkä on. Missä se on? Pilikalla on nälkä. Kauneuden hoitohetki. Mitäs sinä serpustelet? Panno olis se pieni. Niin, onko kylmää? Miten menee kiekäleillä? Siellä pälävellä ollessa. Pälävellä? Pälävellä ollessa. Mikä ettei. On aika nätti paikka ja nätti keli. Lounas on syöty ja päikkerit otetaan ja sitten lähdetään nyhtämään niitä isoja kaloja. Siitä on karhu tallustellut. On herännyt jo talavihukkuni, että on tullut tuolta kankalta jostain. Keväällä latustellut. Jonkertaako? Jonkertaa. No niin. Sillä lailla täällä. On tähden.
hyvin. Oli siellä kyllä enemmän noita vikki, kun se jytkä kävi heti kun poti avantoon. Selvittiinkö mulla nyt siimasalomu? Tuas siis. Se myöhästyi. Vähän tossa on ihan no 4 sulle. 5. Meillä on pakasten lokero siinä yleettä pakkasen. Onko nyt palakin? Mitä tältä oikein tulee? Mikä tältä oikein tuli? Eikä oppien. Mä oon mitään sinne työntänyt. Milläs ne tuli? Inari. Onko suu vehnäsellä? Vähän parempi. Vähän parempi olla. Näin se päivä pelastuu. Niin, rakan pohjiin ja suoraan suuntaan. Äsken ne oli tuolla järvessä ja nythän ne on jo tuossa savustettuna ja lämmitettynä ja kohta syödään. Ja sitten syödään ja sitten syödään.